Mä oon ottanut loparit töistä ja tänään on mun viimeinen päivä. 2 vuotta sitten mä otin loparit Helsingin Sanomista. Mutta miksi mä tein sen? Mä olin kyllästynyt siihen, että media oli joutunut jonkinlaiseen kohujen ja klikkiotsikoiden spiraaliin, ja mä halusin tehdä asialle jotain. Toukokuussa 2024 juuri kukaan ei tiedä uudesta jutusta vielä mitään, mutta sitten ilmestyy ensimmäiset lehtijutut meistä. Hesari ja Suomen lehdistö kertoo, että Suomessa aloittaneen vuodenvaihteessa uusi media. Mutta tuossa vaiheessa me kyllä ei tiedetty, että tuleeko tämä homma onnistumaan. 17. syyskuuta me käynnistetään meidän joukkorahoituskampanja ja kerrotaan, että jos se onnistuu, me perustetaan Suomeen uusi media. Me kerrotaan, että päätoimittajana aloittaa Olli Seuri. Tässä on meidän uuden jutun 4 perustajaa. Tässä kohtaa meillä on kuukausi aikaa vakuuttaa 5000 suomalaista, että heidän kannattaa rahoittaa mediaa, jota ei ole vielä olemassa. Heillä on vaan meidän missio, meidän idea siitä mediasta, minkälainen se voisi olla. Tuossa vaiheessa jännitti aika paljon. Kukaan meistä ei tiennyt, että tuleeko tämä onnistua. Mä arvasin, että me voitaisiin saada, jos kaikki menee oikein hyvin, niin 700 uutta jäsentä. Mutta lopulta me saatiin ekassa päivässä yli 2000 perustajajäsentä ja meidän tavoite 5000 perustajajäsenestä täyttyy muutamassa päivässä. Kun tämä kampanjan tavoite täyttyi, me ryhdyttiin heti rekrytoimaan jengiä. Palkattiin yli 20 ihmistä töihin uuteen juttuun ja sitten me lähdettiin tekemään tätä uutta mediaa. Kuukauden päästä kampanja päättyy. Me saatiin lopulta yli 9200 suomalaista meidän perustajajäseneksi, mikä kertoo siitä, että suomalaiset todella haluaa uudenlaista mediaa Suomeen. Ja 15.1. uusi juttu ilmestyi ensimmäisen kerran. Tästä on meidän eka juttu. Loppuvuonna 2025 uudella jutulla meni hyvin. Meillä oli paljon jäseniä ja me oltiin saatu tämä homma pyörimään, mutta me tehtiin yhä tappiota. Siksi me kysyttiin meidän nykyisten jäsenten apua. Me kysyttiin, että haluaisitko suositella meitä muille, jotta yhä useampi kuulisi uudesta jutusta. Me järjestettiin jäsenkampanja, jonka myötä me saatiin yli 10 000 uutta jäsentä ja uudesta jutusta tuli bisneksenäkin kannattava. Ja nyt me tullaan tähän päivään. Mitä seuraavaksi? Me tiedetään, että suurin osa suomalaisista ei ole vielä kuullutkaan uudesta jutusta, joten me halutaan levittää sanaa, että yhä useampi tietäisi, että me ollaan olemassa. Sitä kautta me halutaan saada lisää jäseniä, jotta me voidaan tehdä meidän jäsenille entistä parempia juttuja. Me halutaan palkata lisää toimittajia, kehittää uusia sarjoja, kehittää tätä sovellusta paremmaksi. Ja me halutaan, että uudesta jutusta tulee suomalaisten paras tapa pysyä ajan tasalla. Tämä on ollut yksi mun elämän palkitsevimmista, mutta samalla stressaavimmista ja hirveimmistä ajanjaksoista. Mutta niinä kaikkein vaikeimpinakin hetkinä se on auttanut jaksamaan, että mä oon tiennyt, että me ollaan tekemässä jotain sellaista, mitä niin moni suomalainen haluaa, kaipaa ja tarvitsee.